Moro moro, se on Timppa täältä. Katsoja haastekarttojen hassusta maailmasta. Pompitaan täällä sängyllä ja menkää teki heti äkkiä pomppimaan sille sängyllä. Pausetatte tämän video ja menette pomppaamaan sänkyyn, lähimpään sänkyyn. Terve Timppa! Ensimmäinen ohje, mene pihalle, siellä on kunnon ohjeet. Ja jos kuunnellaan tarkkaan, niin siellä on myös paljon elukoita. Katsotaanpa mitä täältä löytyy. Timpan selviytymispaketti. Täällä on herkkuja ja jonkunnäköiset kamat. Ei löytynyt ollenkaan pöksyjä. Täällä näin Peppu paljana sitten vaan juoksennellaan. Iron Manin kypärä ja Thorin kengät. Ja se oli pelkkää protectionia. Täällä on sitten vähän poweria ja punchia ja sharpness kakkosta. Ja jees kamat. Ja jees kamat. Sitten on vähän sapuskaa. Kyllä näillä lähtee. Onkohan täällä jotain piilotettua sapuskaa? Ei oo mitään. Eli piti mennä nyt sitten pihalle tsekkailemaan, että niitä ohjeita löytyis. Mitä? Vitsi kananen menee ihan väärinpäin. Dinner bone. Alright. Täällä menee toinenkin kaveri. Just. Eli säännöt. Pelaa vain game mode 0. Riko vain jos pyydetään. Vaikeustaso normaali. Muuta tämän mappi. Hei mitä? Tämä mappi sisältää hiukan kouria, parkouria, seikkailua ja muita tehtäviä siinä tarkemmat. Just hyvin riivitetty kyllä täytyy sanoa. Eli normaalille laittiin toi ja sitten ei muuta kuin lähdetään ihmettelemään, että mikä suunta ollaan menossa. Tunneli eteenpäin kohti parkouria. Noin hyvänen aika sentään. Heti parkouria tarjolla Timpalle. Tästä, oho, siellä oli joku. Tevin spawn pointti tuli sinne. Jos tiput, tee kill. Nyt hieman parkouria. PS, älä käytä puita parkourin helpotuksena. Tämä on silti helppo. Ei saa mennä puitten kautta. Se olisi varmaan ollut mulle semmonen, että hei, mennäpä tätä kautta. Tuolta kato pääsis kyllä joo. Että se olisi ihan jees. Mutta tää näyttää kyllä olevan muutenkin ihan jees. Osa 1/4 tehty. Ja asiaa täällä on aika paljon siis, no voi vitsi. Täällä on siis aika paljon parkouria ilmeisesti tarjolla. Näin, nyt ollaan tässä. Se on kyllä hyvä, että se on nyt laittanut näitä checkpointteja tänne, kun en ole itse pistänyt. Näin. Matka jatkuu ja hetkinen, minne se jatkuu? Pitäis mun nyt mennä kuitenkin puun kautta tonne. Kun ei tää kyllä tonne hyppää millään tästä. No ilmeisesti pitää tänne nyt sit mennä ja pääsekö täältä tässä noin korkealle? What? Tää menee joku limamölliä, niin mä en tykkää niistä yhtään. Nyt ollaan ainakin tarpeeksi korkealla. Eikö siellä on tommonen sivu, se olisi ollutkin. Which? Hei! Mä pääsin sinne, mahtavaa. Just tänne pitikin mennä. Joo. Ja nyt sitten tää viimeinen tossa vielä. Noin. Vitsi limamölliä, ja sit mä inhoon teitä. Se on muuten tässä normaalis huono puoli, että jos on tasainen maailma, sit tulee tommosia mörriäisiä ja sitten menee kaikilla herma, kun joutuu hetkinen! Nyt ei ole enää ilkeitä mörriäisiä kuulumassa missään. Ja nyt päästiin parkourikin läpitte. Yes. Osa 2/4 tehty. Ja sit tuleekin tämmösiä evil pikkujuttuja. Nää on tosi pahoja. Näissä on niin pieni ala, mistä saa kiinni. Eli joo, nyt pitäisi heittää killiä. Ja jatkaa täältä. Hetkinen. What? Okei. Okay. Nyt ollaan jossain ihan mestoa. Ilmeisesti ei voi luottaa spawn pointteihin kauheasti, mitä toi kaveri on tehnyt. Kun näyttää vievän johonkin ihan mestoille. Jotka tehdään ihan omia tänne nyt sitten. Ja vaan sitä varten, että ei tarvitse aloittaa jostain miljoona chiljoona kaukaataan. Ja ups, yes. Ja 3/4 tehty. Se teki jälleen kerran spawn pointin. Toivottavasti tällä kertaa oikeaan paikkaan. Yes. Tämä menee ihan nätisti nyt sitten. Ainakin toistaiseksi. En ole paljon kerennyt vielä mokailla. Et sen puolella ihan. Ei vitsi, ei lähtenyt. Parkour on vaikeaa. Aina kun mä sanon, että hei, tää on aika helppoa, niin sit tulee se, että pudotus, että hoppista keikkaa. Se on vaan aika semmoista se elämä. Ja kiitos muuten hirveesti
16 000 tilaajaa on tullut täyteen. Aivan paljon suuri kiitos teille kaikille, mutta se ei edelleenkään paranna parkour-taitojani. Se on kumma juttu muuten, että vaikka on parkourannut ihan chikke paljon tässä näin teidän lähettämien karttojen aikana, niin yhä edelleen tämä on minulle hyvin hyvin vaikeaa elämää. En tiedä miksi, mutta aina ollaan selvitty kyllä. No hetkinen, ei olla kyllä selvitty aina. On ollut pari kolme semmoista parkouria, mistä en ole selvinnyt, mitä te olette lähettäneet. Kun on ollut niin super vaikeita, mutta nyt hurraa, suoritit parkour-osion. Seuraavaksi tulee labyrintti. Tehtäväsi on löytää avain ja uloskäynti. Joo, no hyvä juttu, nyt päästiin eroon noista kauheista parkoureista. Missä se on meidän labyrintti? Menenkö mä suoraan? Tännekö mennään? Timpalle soituja, joilla voi merkitä, minne menet ja missä olet. Aivan mahtavaa. Se on muuten mun mielestä hyvä juttu. Että pitäisi olla aina jotain soituja tai jotain muuta, millä merkata noita juttuja. Hetken, siellä on joku erilainen arjo. Headwingin sulista tehdyt nuolet. Mikä on headwing? En tiedä, mikä on headwing, mutta se on kai ihan hyvä juttu, että siitä on tehty... että sen nuolista on tehty jotain sulkia. Ja mitä täältä löytyy? Labyrintti. Etsi avain ja löydä portti. Labyrintti. Oh, apua. Onnea matkaan, sanoo hän. Sitten lähdetään tsekkailemaan, että mitä täältä löytyykään. Mä seuraan tätä. Oho, no enpä seuraakaan. Mä ajattelin, että mä seuraan tätä sivua tossa noin, että sieltä löytyy varmaan se oikea paikka, mutta olikin aika huono idea tämä. Eli tuonne ei kannata mennä. Oliko täällä, täälläkään ei ole mitään, eli kokonaan tää on ihan käyty paikka. No entäs tää, no sielläkään ei ole yhtään mitään. Voidaan, en mä sitten enää varmaan tiedä sen jälkeen, kun mä joskus tuun uudestaan tonne, että mitenköhän noi tarkoittikaan noi torsit, kun on pistänyt tonne joka puolelle niitä. On hyvänen aika. Tää on aika hyvin tehty labyrintti muuten, ettei näy mitenkään tonne ylös. Ollaan muuten tässä alkupaikassa, eikö tää ole se paikka, josta mä tulin sisään? Joo, onnea matkaan oli se. No se siitä sitten. Eli tuonne suuntaan ei kannata mennä. Entäs jos mä menen tänne? Tännekään suuntaan ei kannata nähtävästi mennä. Okei. No minnes myös sitten ollaan matkalla? No mä oon kuullut 9 kertaa ja toi kuullut 20. Niin joo. Nyt näkyy sitten, että noin muu omatkin killit täällä tulee selkeästi. Tännekään ei muuten kannata mennä. Tämä on muuten tosi hyvä labyrintti, kyllä kun menee näin sekas. Avaimen paikka. Vedän vivusta 2 kertaa. Hei, mulla ei ole avainta. Voi ei. Laitetaan tänne näitä tälleen, että löydetään takaisin. Mutta nyt pitäisi löytää avain jostain. Eli tää on oikea paikka, laitetaan sinne seinällekin. No eipäs laitakaan seinälle, kun ei pysty laittaa tonne mitään, mutta laitetaan tämmönen merkki, että hei, sitä kautta kannattaa mennä hakemaan se oikea paikka. Tuolla ei ollut mitään. Onko se sitten jossain toisella puolella kokonaan se mesta? Joo, ilmeisesti näin. Että tää on ihan väärä reitti. Mennäänpä sitten tsekkaamaan tänne vaikka. Siellä ollaan käyty, eli toi oli ihan huono reitti. Ja tästä mennään sinne alkupaikkaan ilmeisesti. Eikö täällä, no niin. Jes, löytyi avain. Mahtava juttu. Nyt sit pitäisi löytää takaisin sinne edelliseen paikkaan. Just. Täällä se on jossain. Ja siellä oli ainakin lyhtyjä. Sinne mennään, jes. Labyrintti on suoritettu. Tää oli ihan hyvä labyrintti. Tykkäsin kyllä. Wait, what? Okei, nyt se onkin. Hurraa, suoritit labyrinttiosuuden. Seuraavaksi on mobitaisto. Tänään taistelukehässä sinua vastaan on Simo Sieninen ja hänen veljensä Simeon Sieninen. Hyvä smiley face. Kun olet valmis, paina nappia. Jos kuolet, paina nappia ja yritä uudestaan ja paina 1 000 000 kertaa lisää. Painetapa nappia. Simo Sieninen! Ei näistä tee mitään, hei. Nää tyypit koskaan. Kato nyt.
Ei näis hyökkää. Ne on kyllä niin evil tyyppejä. Noho. Ho, se hyökkäs sittenkin. Ammutaan sitä päähän. Älä ruppee minulle, Simo Sieninen, vai mikä sä ootkaan. Vähän ympäri easy, kun vetää täältä kilsan päästä vaan tällä. Noni, vedetäänkö vielä uudestaan? Että ollaan super badass. Who's the boss, who's the boss, who's the boss, boss, boss? Yes. No aika helppoa kyllä nää jättiläiset. Nää ei paljon tees dämää, ilmeisestikään. Noin. Sitten vielä toinen jätkä. No ei sniputella, kun mennään vetää lähitaistoon. Meillä on kuollut vasta 10 kertaa, kun toi vastustaja on kuollut 20 kertaa. Oli aika easy peasy taisto, täytyy sanoa. Olisi kannattanut käyttää jotain kunnon mopeja ehkäpä. Ehkäpä poistu vasta kun olet tappanut Simon. Joo, ne on kaikki kuollut nyt sitten. Hienoa suoritit mopitaisto-osan. Seuraavaksi on tietotesti. Tietotesti. Yritän vastata kysymyksiin oikein. Pahoittelen, jos tulee kuoltuasi teksti. Your home bed was missing. Yritän korjata asian muuten. Voi sille mitään. No ei, kun laitetaan tähän, kato vaan tämmösen spon-spon-spon-pointtiin, näin. Kumpi ja kampi tappelivat, kumpi voitti? No kumpi tietenkin voitti, kun kerran se sanoi, että kumpi voitti, näin. Tietenkin. Vanha mies istui kannon päällä, kuinka vanha mies oli? Yhtä vanha kuin kanto. Istuu allaan. Oliko se oikein? Joo. Oli, tota kysyttiin joskus aikaisemminkin, muistaakseni. Ja siitä hyvästä sitten mä ajattelin, että se oli ehkä se sama. Mikä lintu lentää korkeammalle kuin vuoret? Lintu, jolla on siivet. Kaikki, koska vuoret eivät lennä. Mikä lintu lentää korkeammalle kuin vuoret? No itse asiassa noin molemmat vastaukset on kyllä tällä kertaa oikein. Lintu, jolla on siivet, lentää korkeammalle kuin vuoret, eli vuorten ylitse. Mutta sitten tota noin, kaikki linnut kyllä, koska näin. No se oli oikein. Joo, aika, tuo oli kyllä, että siinä molemmat oli oikeastaan oikein. Punainen ja millaiseksi tulee italialainen sotamies pudotessaan punaisen reen? Pudotessaan punaiseen mereen. Märkä tulee eikä punainen. Koska punainen meri on, se ei ole punainen meri, vaan se on punainen meri. Se on vaan sen nimi. Okei. Okay. Koska mies oli kuuluisa blogga, eikö mitään mitään. Siis aina mä lähden tuolta lukemaan eka, vaikka se on tosta keskellä pitäisi lähteä. Eli mies käveli suolla ja kuuli suorastaan poikasen äänen. Miksi mies otti kameran esille? Mies käveli suolla ja kuuli suorastaan poikasen äänen. Miksi mies otti kameran esille? Koska mies on lintubongaari ja otti kuvan suorastaan. What? Koska mies oli kuuluisa blogaaja ja tarvitsi kuvaa suorastaan poikasen. Suorasta. Niin suorastas on se lintu. Mies käveli suola ja kuuli sen linnun poikasen äänen. Ja miksi mies otti kameran esille? Koska hän oli lintubongari. Mä nyt lähtisin silleen. Yes! Mä pääsin läpi tämän kartan. Nyt kartan läpäistyäsi voi tutkia ja räjäyttää koko mapin, jos mieli tekee. Se oli aika kiva kartta, muuten täytyy sanoa. Timpan sepän verstas. Laatalle astuttaessasi voit aloittaa TNT-tuhotyöt. Ahaa, mahtavampi juttu. Timpan DJ-taso. Mennäänpä vähän vetää tänne musaa. Jees, box, hei, musa loota. Täällä on vähän diskiä, mitä voidaan heittää sisään. Otetaan toi tosta pois ja laitetaan tämmönen tonne soimaan. Pitäisikö näin miksaa tän lisää? Tälleen ne mikserit aina tekee sen levyillä. No en mä tiedä, sori. Ja sit katsotaas mitä tää Timpan laboratorio. Täällä meikäläinen tekee aina rommia. Velhon tavarakoppa. Kaikkea hienoa, mahtavaa juttua löytyy sieltä. Ja totta, mitäs muuta kivaa täältä vielä löytyy. Timpan keittiötilat. Uunin lasiovi.
Kato, miten herkkuja löytyy. Porkkanaa löytyy, mitä ihmettä. Joo, mä luulen, että näin kuvia tunnelmiin jätetäänkin sitten tämä kartta. Aivan mahtava kartta, oli tykkäsin kyllä hirveesti. Ja tässä oli silleen monipuolisesti kaikkea kivaa. Ettei ollut silleen yksipuolisesti vaan parkouria. Mä tykkään tästä, mutta tosi paljon. Tää on tosi kivasti tehty, että tulee niinku tuolta alta toi. Kiitti hei tosiaan paljon ja moro moro vaan kaikille. Näkyvää sitten seuraavassa videossa. Ja jos ette vielä tienneet, niin maanantaisin, keskiviikkoisin ja lauantaisin tulee Sevin kanavalle jotain uutta, kivaa, mahtavaa videota. Ja nämä haastekartat tulee nyt silloin, kun sattuu tekemään. Eli nää ei tule mitenkään siihen, vaan tulee joku läpipelusessio aina maanantaisin. Keskiviikkona tulee kauhu keskiviikko, eli jotain kauhupeliä. Ja lauantaina tulee Minecraftia. Jotain muuta kuin tätä siis. Hei, se loppu kesken! Voi ei! Ja sitten tiistaina ja torstaisin tulee Karvanopille jotain legomaista hassua settiä. Siellä on esimerkiksi Lego Jurassic World menossa. Eli moro moro vaan kaikille teille!